se Antti antoi luvan. Minun puolesta kyllä. Tavallisesti vaan. Vasen täys 5. Vasen helppo 100. Jarru oikee hidas 7. Oikee helppo. Ja vasen K miinus. Jatkaa oikee helppo. Ja vasen täys 5. Pidä vasen täys puoli pitkä lopussa yli. Jarru oikee eri aukee. Jatkaa oikee täys miinus yli. Ja vasen K puoli pitkä alas 7. Vasen eri plus lopussa vasen K ahdas 250. Jarru oikee K5. Vasen K miinus 5. Vasen täys miinus. Jarru 3, oikee K5. Pidä vasen K. Ja oikee eri. Jatkaa vasen helppo 5. Vasen eri. Ja oikee täys puoli pitkä. Ja vasen täys. Jatkaa oikee täys puoli pitkä. Lopussa kirraa vähän 5. Vasen helppo. Oikee täys puoli pitkä. Ja vasen täys. Oikee eri 3. Vasen hidas vähän taakse. 300. Pidä vasen helppo 170. Jarru vasen hidas taakse. Ja oikee hidas pyöree. Jatkaa vasen täys 5. Pidä vasen täys 7. Pidä vasen helppo puoli pitkä. Ja oikee helppo. Kirraa vähän yli lopussa. Maali. Vasen täys 5. Vasen helppo 100. Jarru oikee hidas 7. Oikee helppo. Ja vasen K miinus. Jatkaa oikee helppo. Ja vasen täys 5. Pidä vasen täys puoli pitkä yli lopussa. Jarru oikee eri aukee. Jatkaa oikee täys miinus yli. Ja vasen K puoli pitkä alas 7. Vasen eri plus. Lopussa vasen K ahdas 250. Jarru oikee K5. Vasen K miinus 5. Vasen täys miinus. Jarru 3, oikee K5. Pidä vasen K. Ja oikee eri. Jatkaa vasen helppo 5. Vasen eri.
Ja oikea täys puolipitkä. Ja vasen täys jatkaa. Oikea täys puolipitkä. Lopussa kirraa vähän 5. Vasen helppo. Oikea täys puolipitkä. Ja vasen täys. Oikea eri 3. Vasen hidas vähän taakse. 300. Pidä vasen helppo 170. Jarru vasen hidas taakse. Ja oikein hidas pyöree. Jatkaa vasen täys 5. Pidä vasen täys 7. Pidä vasen helppo puoli pitkä. Ja oikein helppo kirraa vähän yli lopussa maali. Oho. Oliko meillä kun täällä jo roikkui joku johto, mistä oliko meillä puhelimet kiinni?